Onko se, mitä pari Davidaarena on? Onko tämä 400 pelivuosi? Toivottavasti. Joo, en tiedä onko. Mutta toivottavasti. Meillä on näin kesänä paljon pleikkaria ja keväänä ja niin poispäin. Ja katsoo paljon elokuvia. Ja mä tein sitten niin toisinpäin, mitä mä äsken suunnittelin, että mä latasin vaan toi live on, mutta mä jäikin, mä teikin sille, että mä latasin, tai rupesin lataamaan se, ja sitten mä lähetin äidille viesti, ja sitten mä jäin hetkeksi somettamaan, eli mä tein Shorts-videoita, ja sitten mä tein Snap-videoita ja Instagram-videoita. Ja tällä hetkellä on auraja tuossa pihassa. On APD-kanavalle tullut uusi video. Ei muuta kuin jotain tyhmää Swords-video. Tobias, miksi sä tulet niin harkon jyviä täällä? Kiitos kun kysyit. Niin, Tobias. Ei sä niin harvoin tää nykyään. Kiva kysymys. Kato, mitä nämä tekee? Tää on ihan... Tää juhtia. Katoppa, kolmaskin meni siellä. Kolmaskin meni. Kato, kun se hakkaa, laitoi jo kohta, ja sitten sappo vahingossa se yhä siinä. Kyllä nokkelia pelaajia. Joo, tän ja sitten tulee viimeinen live. Se on sitten kolmen live maraton. Niin se on muuten viimeinen maraton siinä. Joo, nyt ei tarvi enää stressata, että mä en olisi tehnyt mitään shorts-videoita tänään. No toi tää ensimmäinen live sai 20 katselun kertaa aika paljon. Ei oo vielä Netflix maratoni ei oo vielä alkanutkaan. Voisin aloittaakin jossain vaiheessa, en tiedä milloin. Ja joo. Viimeinen live tänään 22.50 ja se on hyvä live. Ja siihen on 26 minuuttia aikaa. Toivottavasti mä jaksan tehdä. Ai niin, tällä viikolla on toi nuuttipukkipäivä. Eiku. Joo. Vitsi nauraaja. Minä ehkä käyn nyt.
Minä ehkä käyn meesessä. Joo, meesessä. Pitäis varmaan käydä. Kun on taas hätä. Mun on pakko tänään striimata 3, koska mä voin ja haluun. Se tunne, kun Jonne, että jos on vieläkään sanonut tota oikealle nimeä. Mutta joo, ihan sama. Minä käyn nyt vessassa, ottakaa pikku hetki. Voi nyt. Niin.
taas voi käydä. Joo, nyt voi käydä. Vois mun ehkä laittaa heittää lataukset nää kuulokkeet. Eikä onko näistä akku loppunut. Joo, jos ette tosiaan tiedä mikä mun snappi on, niin se on Jontta Paui 221. Ei taas on. Upside down se paino. Miksi tää on näin? Ei ku hei. Huh! Tää johto ei ollut kunnolla. Vaikka tosta kuuluskin läpi, niin ei se YouTube saa selvää. Joo, ei saa selvää. Taas oli äsken 3 katsoja, mutta ei oo enää. Voi näitä Jonneja. No, Jonnet on Jonne. Joo, mun piti tehdä vähän Snap-storeja, Instagram-storeja. Ja vähän Source-videoita, niin siksi mulla on kesti vastata. Niin. En tiedä. Katsotaan, saa nähdä jaksanko mä. Ja vielä noin yhden nimen. Mä aina ihalusin. Mä jaksoin sen, koska se on aikaa. Se oli sitten. No.
Max pelaa NHL 23. No ei ole. Niin mä voin pelaa, kun ei ole. En ole hommannut ja tuskin en tule hommaa maakaan, kun en ole pitkäaikaina kiinnostanut hommat mitä jääkiekkopelejä, kun mulla on jo riittävästi jääkiekkopelejä. Niin en voi pelata. Ja edelleenkään mä en pelaa katsomiden kanssa mitään. Mä tykkään pelaa yksin. Ei mua kiinnosta pelata NHL. Ei mun. Ei vaan nappa. Mä pelaan muutenkin ihan harvoin. Niin ei siinä mitään järkeä oo. Eikä mulle voi muutenkaan lahjoittaa mitään fanilahjoja. Koska ei. En mä oon kertonut kotiosoitetta. Voiko ei voi lahjoittaa rahaakaan, koska mun ei oo sitä supetsättiikään. Muut ei vois, mut ei oo supetsättiä. Jos mulla olis, niin sitten olis voinut lahjoittaa, mut muut ei voi. Kun mun mitä saada se 4000 katselukertaa julkisesti, niin sitten kun mä saisin sen, niin sitten mä voisin ehkä saada se superchatin live sinne, mutta niin. En mä edes tykkää käydä PayPalia. Vai miten se lausutaan? PayPal. Metalli, rappi, rocki, poppi, välillä pile musiikkia ja siinä taisi heavy metalli ja rinnametallin jenne. Joo, tänään tulee vielä viimeinen live tämän liven jälkeen. Särkee pää. Muoden 22 kovimmat keikat oli mun mielestä. Vaikka mä en sanonut TikTok-videolla mitään yhtä kovin keikkaa, mitä mä olen nähnyt. No, mä sanon tässä live-streamissa silti. No, Erika Wigmanin keikka oli kyllä kova. Ivanin keikka, Blondemonin keikkakin oli ja kovia ja sitten oli Popeda, ei kun Lordi, Popeda ja Kalamyötiä. Ne oli kyllä kovia. Ja ainut kova keikka oli toi Lost Society. Ja siitä on niin siitä taltioiti mun kanavalla.
Ja sitä katsotaan 3,4 000 katselukertaa. Ruiz Rock. En tiedä menenkö mä tänä vuonna Ruiz Rockiin, saa nyt nähdä. Saa nyt nähdä, onko noi Laitila festivaalit ainoa festivaali tänä vuonna, mihin mä menen. En osaa sanoa. No moro moro. Hei, ei aina ole nyt chatti niin hiljainen mitä äskeisessä livessä. Se on jo, se ei ole sama, ei mua kiinnosta. En mä jaksa aina tapella niiden kanssa haukkuvaa. Mä sanoin, että anna vaan haukkua, ei mua kiinnosta. En mä jaksa enää. Anna mennä toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Olen mieltä. Ei mua kiinnosta enää. Mä teen sitä mun omaa. No joo, pari. Näin mä tiedän. Se on kyllä meidän perheen yhteisiä koiria, ne mäyräkoirat. Löytyy aina kaksi kappaletta. Ja yksi Norjan harmaa hirvikoira. Ja mulla oli kissa. Ja mulla oli kissa, mutta ei oo enää. Ja jos te ihmettele, mitä tippui, niin mun toi laulu mikrofoni tippus vahingossa. Kato, ei tarvinnut tablettia käyttää tuohon. Estämisen. Mä sanoin, että mäyrä koiria. Itse sanoi, että kiusaa minua ikävä, mitä ne tekee. No kiusaa. Voi, voi, voi. Olisi pitänyt varmaan sanoa, että 3 koiraa. Ei rotuilta lohjaa sama. Se meni nyt sit. Ai, että mä halusin tietää, ketä on esiin Laitilla festivaaleilla. Mutta ei oo vielä julkaistu. Mä päästiin ja milloin on munamarkkinat tänä vuonna.
Ei, miksi mä kelasin? Ai, niin. Vai oi, miten odo? Oho. Toivottavasti Ivan pia korvaamaan keikan tuonne uudelle vuodelle menetykselle, koska mä haluan Ivani keikalle. No onneksi pääsin Lordin keikalle. En tiedä oliko se virhe mennä ja eturivi ilman korvatulppia, koska ne soitti liian kova äänisesti. Niin sitten kun keikka loppus ja lähdin sieltä, niin korva vaan niin ei oikein tykännyt, kun se tingitti tai niin, mikä se sano onkaan. Niin. Viimeisessä livessä vois pestää hampaat. Tän päivän viimeisessä livessä siis. Ärsyttää, kun
kuulun läpi itse. Mä tykkään, että kuuluis läpi. Näytänkö mä teidän mielestä väsyneeltä? Mun mielestä näytän, no joo. Ei oo mutsi vastannut.
Väsyttäisi ihan sikana. Pakko tehdä se vielä viimeinen live tänään. Katsotaan, kuinka paljon olen pelannut ME2. 21 tuntia. Noho. Mitäs pestä vielä hampaat? No. Onneksi on vielä aikaa. Taas järki. Päi. Onneksi tunni menee näjäkin ohi. Kyllä mä ajattelin, että mä teen sen viimeinen live tänään, koska mä haluan tehdä just se 3 live tänään, et joo. Helmikuussa sitten tulee toi MV2 Let's Play.
Miksi toi? Miksi tabletissa näyttää, että huomisellekin on jo video? Miksi pitää vaan vitsi käyrä koko ajan? Minä en sitä tajua, että miksi pitää vaan käyrä. Mitä järkeä siinä on? Se varmaan käy. Voi näitä jonneja. Jep, mä arvasin. Pitäisikö tänä vuonna kuunnella hirveästi Tsiikkiä? En tiedä. Vois viikonloppu kuunnella Tsiikkiin. Kun samalla kun pelaan ja kuvan. Ja näitä Let's Play tynkää. Thank you.
se tos vaan käy. Aina ne vaan käy noin nopeasti. Et joo. Kohta tää live loppuu, ei mene kauan. Vielä muutama minuutti, niin sit alkaa viimeinen, tän illan viimeinen live. Ja se kävikin nopeasti toi toinen katsoja. Voi voi voi, näitä Jonne jo. Onneksi mä olen tänä tehnyt TikTokkeja. Ehkä se oli syy se, että kun mä... En mä tiedä. Mulla vaan meni motivaatio TikTokkiin ja... Mä päätin, että mä en tee enää niin, että mä en tee TikTok-videoita vaan niinku luonnoksia ja julkaisen sitten, kun julkaisen. Mä pistän samaa tien TikTok ja julkaisen. Saman tien, kun mä olen tehnyt se. Entä laita luonnokseen. En mä tiedä, miksi mä tykkään tosta Kinterin Sokopons jutusta. Se on vaan niin paras. Siinä on Kinterin Sokopons. Tommosen. Nautin elämästä, kiitos. Joo, huomenna on 2 työpäivä tällä viikolla, kun mä olen 2 päivää kotona. Matkustaminen on tää, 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 t
Täytyisi varmaan ottaa särkylääkettä jotain, että pääkipu helpottaa. En tiedä, onko migreeni. Vois viikonloppuna katsoa pari elokuvaa Netflixistä. Ja pelata viikonloppuna aivan. Ja pelistriimata niin paljon kuin lystää. Ai niin, huomenna sitten taas Lättyskii-kiertue sun. Pitää varmaan heti toi TikTokin laululive jälkeen. Kun se alkaa niinku 5:00. Oi. Jaha, se oli nopea käynti Jonnella.
Jaa, taas kun vaan käytiin OK. Jonnet vaan käy. Mut joo. Mä lopettelen tai alkan lopettelemaan tää live tähän ja aloitan maailman viimeisen liven. No ei maailman, vaan toisiksi viimeinen, ei siis tämän päivän viimeinen live. Mitä mä höpötän? Siis lopetan tämän viimeisen, aloitan tämän päivän viimeisen liven. Et joo, mut joo. Se on moro. Ja tilaa kanavaa.